No niin, mistä me puhutaan? Thunderboltsista. Aloita, Nikke. Kyllä, hyvä. Tervetuloa taas tänne Marvel Podcast Suomen pariin. Tällä kertaa puhutaankin yllätys, yllätys Marvelista. Mitä? Aha, aha. Hyvä, kun sä mikrofoni särkee, kun Ossi yrittää hienolla äänellä sanoa. Eikä kuullut oikeastaan mitään. Mutta, eli tällä kertaa puhutaan Thunderbolts Asterix-leffasta. Leffa on tullut juuri ensi-iltaan tuossa muutama päivä sitten, kun me tätä nauhoitellaan. Joten tuttuun tyyliin me tietenkin kerrotaan ensin ilman spoilereita, vähän spoilerivapaita mietteitä siis, mitä oltiin mieltä ja näin poispäin. Sitten meillä on kenties jotain katsojien kuulijoiden mietteitä, jonka jälkeen me sitten mennään spoilereiden kera ja puhutaan tästä elokuvasta mietteitä. Mutta tehdään tämä tällä kertaa hiukan eri tavalla, eli ei oteta tyypillisesti Marvel Podcast Suomi-tyyliin näitä uutisia, huhuja tai muita tällaisia, vaan otetaan pelkästään tämä pääruoka tähän näin. Tämä oikeastaan ihan vaan siitä syystä, että meiltä ollaan toivottu hieman lyhyempiä jaksoja, ja koska me, ainakaan minä, en osaa lyhyesti tehdä, vaan kovasti jaarittelen, niin ehkä siitä tulee lyhyempi, kun emme näitä muita osioita mukaan ota. Jos kuitenkin jäät näitä oikein paljon kaipaamaan, niin laita ihmeessä kommenttia, niin mietitään sitten jatkon kanssa. Eikä tämä ole nyt ikuista, eli ei tämä välttämättä ole, että kaikki on aina ilman, vaan otetaan lisää aina uutiset ja huhut ja muut kaikki, kun sellaisia on. Nyt myöskään ei hirveästi ole, koska me olemme nauhoitelleet 3 iltana peräjälkeen, joten uutiset ja huhut, kaikki ei ole ehditty lukemaan edes tai mitään muutakaan. Katsottuna meillä on varmasti tasan tarkkaan tämä elokuva, mistä me nyt puhutaan. Mutta kai meidän täytyy myös mainita se, että paikalla on meikäläisen lisäksi myös Ossi ja Jenna. Tervepä terve kaikki Hei. pienet Marvelin ystävät ja miksei myös vihollisetkin. Kaikki kuuntelut ovat samanarvoisia. Näinpä. Tai ne antisankarit tai muut vastaavat, jotka ovat hieman harmaalla alueella, niin myös he saavat kuunnella meidän juttuja. Kyllä vaan. Mahtavaa. Mutta lähdetäänkö ihan niinkin suoraan sitten liikkeelle, että Thunderbolts-elokuva. Ensimmäiset fiilikset, mitkä jäi päällimmäisenä mieleen ja ehkä myös sillä tavalla, että mä oon reilu, sanon, että Ossi saa aloittaa ja Ossi voi myös pikaisen ilman spoilereita kertoa pikkusen juonta myös, mitä tässä elokuvassa tapahtuu. Eli ole hyvä, Ossi, kerro pikkunen juonitiivistelmä ja sitten myös ensifiilikset, mitä jäi miettimään leffas nähdyäsi? Okei, eli ensinnäkin Thunderbolts Asteriski, ohjannut Jack Schreier ja käsikirjoituksen laativat Eric Pearson ja Joanna Kalo Eric Pearsonin tarinan pohjalta. Ja tosiaan sarjakuvien puolella Thunderbolts-tiimin loivat piirtäjä Mark Bagley ja kirjoittaja Kurt Busiek. Ja siis Thunderboltsissahan tosiaan tässä elokuvassa nähdään joukko tällaisia aiemmista Marvel-projekteista, pääasiassa Black Widowsta ja Falcon and Winter Soldierista sekä myös Ant-Man and Waspista tuttuja hahmoja. Eli Jelena Belova, John Walker, Ghost, Taskmaster, Red Guardian ja Winter Soldier. Näistä osa on työskennellyt tässä leffojen ja sarjojen välillä niin ikään MCUsta tutulle CIA-johtaja Valentina Allegra de Fontainelle. Ja nytten hän on joutunut ongelmiin lain kanssa ja hänen pitää hävittää kaikki todisteet, joten hän sitten myös päättää hävittää hänen alaisensa, jotka ovat tehneet tällaisia pimeitä töitä. Ja siinä sitten, kun nämä murhaajat kohtaavat toisensa salaisessa niin paikassa, siinä sitten
lentääkin ulosten niin sanotusti tuulettimeen ja kaikki meneekin aivan sekaisin ja he ottavat sieltä mukaansa tällaisen Bob-nimisen kaverin ja pian sitten huomaavatkin nämä entiset murhaajat ja palkkasoturit, että ehkä hekin voisivat olla jotain enemmän kuin vain yksin nurkassa pimeässä kyhjöttäviä luusereita. Ehkä heistäkin olisi Marvel-supersankareiksi. About näin se taisi mennä. Hyvä. Tämä Aika oli semmoista. aika hyvä kuvaus tällatti ilman mitään enempää kerrottuna. No, mites sitten? Mitkä on päällimmäiset fiilikset, Ossi, tästä leffasta, kun sen näit? Todella hyvät. Siis erityisesti niin kuin teatterikokemus itsessään oli niin kuin aivan loistavaa, että siis yllätyin oikein siitä, että miten hauska tämä elokuva oli. Siis tuntui, että koko ajan sai nauraa. Niin kuin, varmaan yksi hauskimpia niin kuin Marvel-elokuvia. Se oli aivan loistavaa. Siis nämä hahmot, mulla on aina ollut niin kuin heikko kohta tämmöisiä vähemmän tunnettuihin, vähän obskurempiin hahmoihin, ja nämä oli just sellaisia. Ja sitten vielä se, että sen sai nyt ruutuaikaa, niin jotenkin ilahdutti tosi paljon. Heitä oli tosi hauska seurata tässä tämän parin tunnin ajan. Myös siellä oli pari uutta hahmoa, jotka jotenkin todella niin kuin ilahduttivat läsnäololla ja toivat hyvin, hyvin paljon energiaa. Tässä oli jotenkin niin kuin tosi, niin kuin, tuntuu tavallaan, että tässä oli tosi niin kuin määrätietoisesti kaikilla hahmoilla oma tarkoituksensa. Erityisesti niin kuin, tämä tuntuu aivan niin kuin toiselta kuin tuo aiempi tämän vuoden Marvel-elokuva Brave New World, jossa tuntui selvästi niin kuin, että just se, mistä oli kuullut, että sitä oli erittäin paljon muokkauksia tehty siinä tuotannon aikana. Että tämä on paljon eheämpi kokonaisuus, joka ilahdutti. Toimintaa semmoista, sanoisinko parempaa perus Marvelia. Tässä tosiaan niin kuin, ei hirveän mahtavia mitään supervoimia ole, että on enemmän sitä ampumista ja mäiskimistä. Ja se on hyvin nätisti tehtyä sille, että ei tarvitse missään vaiheessa olla tylsää, ja sitten hahmojen persoonat kuitenkin pääsee esiin. Mm. Siinä on ehkä siinä about toisen näytöksen lopussa tai vähän ennen kolmatta yksi semmoinen niin kuin, taistelukohtaus, joka on taas niin kuin maalattu tällaiseksi niin kuin yhden otolla otetun näköiseksi, josta mä tykkäsin tosi paljon. Se oli Mm. jotain, mitä en muista MCUssa näkeväni vastaavaa, mutta sen yksityiskohdat olisivat sitten jo spoilereita, joten en Mm. sano siitä sen enempää, mutta niin oli siis ratki riemukasta ja sitten niin kuin, siis tämä elokuva tosiaan yllätti myös tuolla niin kuin sanomallaan. Ylipäätänsä oli jotenkin virkistävää, että MCU-elokuvalla on jotain sanottavaa. Ja niin se, että oli jotenkin hyvin niin kuin maanläheinen semmoinen henkilökohtainen otetunto, että oli nimenomaan hahmoelokuva. Ja siitä huolimatta, että niitä hahmoja on aika monta, niin ne yllättävän hyvin onnistu tasapainottelemaan niiden välillä, joskaan kaikki ei tietenkään saanut ihan sitä pääsy yhtä syvälle kuin toiset. Mutta siis kaiken kaikkiaan niin kuin todella, todella mahtava kokemus. Mm. Joo, ottaako Jenna vaikka tästä sitten? Minä voin jatkaa tästä. Siis mä en tiedä, koska siis tämä oli niin mahtava leffakokemus. Mä en muista, mä sanoin Ossillekin, me käytiin yhdessä tänään kattelemassa se, niin sanoin, että mä en niinku varmaan muista, koska mä oon viimeksi ollut niinku näin haipeissa Marvel-elokuvasta. Mä en tiedä niinku mikä kaikki tässä elokuvassa oli, mutta tää iski muhun ihan sikaluja. Siis mä rakastin tätä leffaa. Mun mielestä tässä just toimi kaikki niin hyvin. Siis toiminta oli niinku, sitä oli mun mielestä just sopivasti ja se oli niinku tosi hyvin tehty, mutta sitten tämä niinku draama ja niinku hahmot, ketä siinä oli, niin päästiin niinku niihin hyvin kiinni. Ja sitten just aiheet, mitä tämä käsitteli, niin mä sain, niin kuin Ossi sanoi, niin aivan ratkiriemukas oikeasti elokuva. Tätä oli niin kivaa katsoa, mä nauroin vähän väliä, mutta sitten Ossikin varmaan huomasi, että saatoin mä itkeäkin siellä aika mukavasti Enkä yhdessä. ihmettele. Joo, että siis niinku, tunteisiin meni niinku, ihan kympillä, ja siis se niinku, käsitellään lisää sitten tuossa niinku spoileriosuudessa tätä niinku ehkä, että mikä juttu tässä oli, mutta just niinku, kaikki miten tässä on käsitelty, just esimerkiksi noita teemoja jostain mielenterveydestä tai tollatteista,
Niin aivan siis törkeä hyvä. Mä nautin tästä leffasta niin paljon. Ja sitten Bob, mulla on uusi suosikki. Bob. Bob. Bob, Bob. Bob, Mikä sille, jos on Bob? Mm. Näin se, Bob. näin se. Kyllä, mahtavaa, mahtavaa. Mm. Tota, mulla jäi semmoiset pikkusen kaksijakoiset fiilikset, kun mä kävin tätä kattoa. Ja mä jäin vähän niin kuin miettimään, siis on paljon asioita, mistä mä tykkäsin, mutta jotenkin mulla vähän tuli semmoinen pikku fiilis, että se on taas kuitenkin semmoinen vähän perinteinen supersankari leffatyyli. Et on taas se semmoinen noin kourallinen kavere, jotka on kaikki vähän erilaisia keskenään ja sitten vähän pakon sanelemana joutuu yhteen ja muodostaa tämän tiimin. Ja tämmöiset niinku perusjutut oli vähän sellaiset, hiukan semmoinen, että tämä on aika monta kertaa niin kuin kuitenkin nähty. Että se niin kuin, välillä oli semmoinen tunnehiipi koko ajan niin kuin jotenkin päähän sitä leffaa kattoessa. Mutta sitten mä tykkäsin niin kuin sellaisesta just, että no ensinnäkin se oli siitä hyvä, että nämä kaikki on kuitenkin jo nähty aiemmin no niin, MCUn puolella, eli niiden niin kuin isompi tarina on siellä jo kerrottu, eli Marvel tekee sen jälleen kerran fiksusti, eikä niin kuin DC, että aloittaa jostain Justice League-leffasta ja katellaan niitä hahmojen omia leffoja sitten ehkä joskus myöhemmin. Niin tämä oli siitä hyvä, että kaikki on jo pikkusen päästy sisälle ja nyt tämän leffan aikana niihin pääsee vielä enemmän kaikkiin sisälle. Ja kun kaikki muut on periaatteessa ollut niin kuin aika lailla sivuhahmoja aiemmin, niin nyt heistä tulee niin kuin päähahmoja, josta mä taas tykkäsin. Sitten tässä elokuvassa on tässä on semmoinen mielenkiintoinen myös semmoinen vähän niin kuin vakoja teema, mikä tulee niin kuin mieleen just esimerkiksi siinä, että nämä kaikki on työskennellyt Valentiinalla ja sitten se pistää nämä niin kuin toistensa perään periaatteessa, että ne joutuu siellä taistelemaan ja näin. Niin sitten tuli semmoinen hauska niin kuin vakoja leffamainen fiilis ja leffasta löytyy hyvin huumoria ja sitten sitä vähän surullistakin puolta, mistä mä tykkäsin. Ja tietyt hahmot pääsee tosi hyvin esiin ja niissä saa niinku lisää sitä mielenkiintoa. Ja siis ehdottomasti omiksi suosikeiksi niinku tässä leffassa nousee Jelena, koska Florence Mm. Pugh vaan vetää ihan samperin hyvin. Ja Jep. sitten Bob, koska Louis Pullman vetää todella hyvin myöskin. Sitten luonnollisesti leffan se ehkä hauskin, eli David Harborin Alexei Shostakov, koska hän on todella niin kuin hyvä tässä roolissa, mistä mä tykkäsin jo Black Widow-aikaan niin kuin siitä leffasta ehkä eniten, niin mä tykkään siitä, että niin kuin hän on. Mutta sitten pikkusen ehkä niin muut jää hiukan sellaiseksi niin kuin pikkusen taustalle. Et esimerkiksi, no joo, sanotaan, että John Walkeriinkin saadaan vähän lisää mielenkiintoa ja näin, mutta Winter Soldier esimerkiksi jää hiukan köyhäksi ja sitten niin kuin joillekin on, että sen näen, että kaikki ei saa semmoista niin kuin isompaa, vaan jää vähän sinne liian ehkä taustalle, mikä pikkusen myös harmitti itseään, mutta mä en tässä kohtaa uskalla täsmentää enempää, ettei tule spoilattu, ketä ei niin kuin saa tarpeeksi tarinaa ja ketä taas saa enemmän. Puhutaan siitä hetken päästä. Mutta sitten, kun mä sanoin, että mulla jäi semmoiset ristiriitaiset mietteet, niin kyllä mä tätä niin kuin koko ajan ajattelin heti, kun mä kävin leffassa kattoo. Ja kyllä mä myös mietin, että perhana, että pitäisikö käydä kattoo uudestaan näin. Mm. Kyllä sitten niin kuin heti jää semmoinen fiilis, että mä haluan vähän niin kuin tietää tarkemmin ehkä, että mitä mä ajattelen tästä ja niin kuin nähdä sen, koska se kuitenkin on hyvin toimiva leffa ja mä oon edelleen sitä mieltä, että Marvel Studiolla ei ole yhtään huonoa elokuvaa. Niin kuin, ei tämä ehkä kuulu siihen ihan kärkeen, mutta ei tämä myöskään ole sinne lähellekään sinne niin kuin huonouden puolelle. Kaiken kaikkiaan mä kuitenkin tykkäsin tästä elokuvasta. Mm. Mä Joo. tartun ekana siihen, minkä sä sanoit tästä, että susta tuntui, että oli vähän nähty jo tämä konsepti, joka siis ymmärrän, mistä se tulee.
Mutta se on musta huvittavaa siinä mielessä, koska mitä mä itse ajattelin tämän jälkeen, mitä en vielä tässä sanonut, oli niinku se, että tämä on katsojille muistutus nimenomaan siitä, mitä Marvel tekee parhaiten, joka on just tämä vanha seitsemän samuraita formaatti, että otetaan tämä joukko Mm. toisistaan eroavia rämäpäitä ja pistetään ne yhteen. Ja mä oon sitä mieltä, että jos se toimii hyvin, niin se toimii hyvin ja sen voi toistaa niin monesti kuin haluaa. Ja sitten kuitenkin niin kuin silleen universaalilla tasolla, niin mikä tahansa elokuvahan voi olla jonkun ensimmäinen, jollekin tämä ensimmäinen kerta, kun ne näkee tämän Mm. version tarinasta, ja jos ne näkee tämän, niin sitten mä uskon, että ne näkee todella hyvän version siitä. Mm. Mm. Sitten taas toi jälkimmäinen pointti, niin siitä, miten osa hahmoista tosiaan ei saa yhtä paljon materiaalia tai ei ainakaan yhtä syvällistä, niin sen mä kyllä allekirjoitan, että se tuossa niin kun jäi mua vähän mietityttää tässä päivän aikana, että siellä oli pari hahmoa niin kun erityisesti, joista mä olisin toivonut, niillä on hyvä presenssi jossain määrin Mm. tässä elokuvassa, mutta olisin halunnut vähän syvemmälle. Ja sitten on Mm. sellaisia, jotka esimerkiksi Bucky, että hän on jo ollut niin monessa sarjassa ja hän oli tosi isosti esillä Falcon and Winter Soldierissa, että mä en sinänsä tarvinnut niin paljon uutta hänelle, vaikka kyllä hänkin tässä sellaisen ehkä pienen hahmokaaren saa, tai hänkin joutuu tekemään tämmöisen ison valinnan, mutta fiilaan. Huumorista mä sanon siis, että erityisesti aina kun siis, kyllä olen samaa mieltä, että Red Guardian tosi hauska, mutta siis myös joka kerta, kun joku aukoo päätä John Walkerille, niin se oli aivan kultaa. Kyllä, Siis, kyllä. ja samoin myös niin kaikki Bobiin liittyvät vitsit oli aivan huikeita. Siis John Walker on semmoinen vähän ehkä Punisher-mainen hahmo mulle siinä mielessä, että mä rakastan vihata niitä molempia. Koska ne on niin kaukana silleen mun omasta henkilökohtaisesta ajatusmaailmasta, joten sitten kun mä näen ne käyttäytymässä silleen omalla tavallaan, ja sitten kun mä näen muita hahmoja call-outtaamassa, niin se oli aivan loistavaa siis. Uskallan vaikka just mainita sen, että me kaikki nähtiin Falcon and Winter Soldierissa, että Walker ei välttämättä mikään maailman tai hän oli erittäin huono valinta Captain Amerikaksi. Ja se, miten hänelle on jäänyt tästä semmoinen herkkä kohta hänelle, ja samaan aikaan hän kuitenkin sitten koko ajan todistaa sen olevan täysin totta, oli mun mielestä jotenkin niin aina. No. Siis, Ja sitten myös tykkäsin sanotaan vaikka näin, että mä tykkäsin, mitä elokuvan pahiksella tai pahiksilla tehtiin. Ne oli mun mielestä hyvin pääasiassa todella hyvin kirjoitettuja, monimutkaisia. Niissä oli monia puolia, joita pystyi ymmärtämään ilman, että niitä tarvi hyväksyä. Ja tällä lailla ne toimi mulle erittäin hyvin tässä. Siinä oli ehkä tiettyjä kohtauksia heihin liittyen, joita olisi voinut venyttää vähän enemmän. Puhutaan spoilereissa sitten vähän enemmän, mitä tarkoitan. Mutta siis oikeasti kokonaisuutena aivan huikea kokemus kyllä, että kyllä. Siis tämä oli semmoinen, että tämä tuli vähän semmoinen, että vaikka mä oon Niken kanssa samaa mieltä siitä, että ei ole MCUssa huonoja elokuvia, niin vähän tuli semmoinen, että voisiko nämä kaikki kuitenkin olla näin hyviä, että tämä oli kuitenkin siinä mielessä mä kuitenkin siis jos katsotaan näitä pari viime vuotta, niin siellä oli silleen sellaisia elokuvia, joista mä tykkäsin tosi paljon, mutta just Brave New World oli mulle aika iso pettymys, ja sitten tokalla katselukerralla Deadpool et Wolverine selvästi laski mulla todella paljon, niin tää tuntui niin jotenkin silleen, siis tää vaan, koska tää oli niin tarkasti tehty, hiottu sellainen turhat pois, ja siis yksi esimerkki, jonka mä nostan, tässä on tää hahmo, Mel.
Juu, Mel, jota Mm. esittää tietenkin Mä heti arvasin, että Geraldine, mistä sä puhut, koska mä oon niin samaa mieltä tosta sun kanssa. Geraldine Wiswanathan. Vertaa sitä tähän Joshua Rushmoren hahmoon Captain America Brave New Worldissa. Mm. Hyvin sama funktio, Öö, melkein Jep. identtinen. mm, Ja tässä se oli niin paljon parempi. mm, mm, Vishwanathanin karisma pääsi niin paljon paremmin esiin. Siis hänellä ja tällä Sebastian Stanilla on pari kohtausta, mm, ja niissä on niin paljon parempi energia kuin, niissä, mitä oli Brave New Worldissa. Se oli jotenkin niin Mm. hämmentävää, että mm, mikä mm. siinä on erona, koska siis nämä kaikki näyttelijät on tosi hyviä. Mm. Ohjaajista nyt en hirveästi tunnista heidän työtään, mutta oletan, että ne on päteviä. Et kai se on sitten just se, koska Brave New World oli vähän tämmöinen sillisalaatti, niin siinä Mm, sitten mm. Mm. ei saanut ne kohtaukset tarpeeksi hengittää, toisin kuin tässä. Ja se oli Ja toi on tosi mm, hyvin sanottu, vaikka mä kyllä pidin sit Brave New Worldista, mutta kyllä mä niinku siis on silti täsmälleen samaa mieltä, että tässä pidetään kaikki niinku paremmin ja järkevämmin niinku kasassa, eikä mm, ole semmoista niinku, siellä on heti kun sen Brave New Worldin näki, vaikka mä siis tykkäsin, mutta mitä jep, enemmän tiettyjä asioita siitä ajattelin, niin oli sellainen, että nämä on vähän huonosti tehty ja näissäkään mm, ei ole. Tässä asiassa ei ole välttämättä järkeä, tässä asiassa ei välttämättä, niin tässä toimisi paljon paremmin ja tämä oli hyvin sanottu näistä verrata näitä kahta hyvin samantyylistä hahmoa jep, keskenään, jossa toinen ei ihan yhtä hyvin onnistunut kuin toinen ja on samaa mieltä. Ja mun piti myös mainita se, kun Ossi puhui siitä toiminnasta, mitä tässä leffassa mm, on, niin mä tykkäsin kanssa tosi paljon. Nämä on hyvin samantyylisiä nämä Thunderbolts hahmot sinänsä, että kyllä. ei ole mitään Thori, jumalvoima tai ei ole mitään Mm. hulkkia Siis sieltä mä tossa just tällaista. mietin, että kirjaimellisesti siellä on 3 supersotilasta ja Niin, Black Widow, joka on Mm. melkein niin, supersotilas ja sitten niin, on niin, ne niin, pari tyyppiä, joilla on oikeasti uniikkeja voimia. niin. Mutta mä tykkäsin siitä, että nämä on hyvin samanlaisia. Ne taistelukohtaukset oli silti hienosti tehty, että Kyllä. niillä kaikilla on silti täysin erilainen se, ei nyt voima, mutta erilainen taistelutyyli ja millä tavalla ne taistelee. Ja siinä oli pari sellaista taistelukohtausta, mistä näitä oli useampi samaan aikaan siellä taisteli, ja miten ne vaihtoi hienosti niitä Mm. keskenään, niitä, ketkä siinä oli ja taisteli, ja miten se lähtee toimimaan. Ei nyt ole ehkä spoilaus edes, koska tämä on tiimielokuva, niin Se ei ole. miten tiiminä nämä lähtee Niinpä. toimimaan niissä taistelukohtauksissa, se oli tosi tyylikkäästi toteutettu. Tässä oli hyvä toimintakoreografiaa kyllä ehdottomasti. Joo. Se oli. Stuntikoordinaattorina oli, jos oikein silmäni huomasivat, niin oli tämä Heidi Moneymaker, joka on siis pitkään No Marvelilla. niin. Hän oli Scarlett Johanssonin stunttitupla, Mm, stunttikaksonen ja sitten noussut justiinsa koordinaattoriksi. Ja siis tässä oli kyllä siis niissä kohtauksissa siis, ne oli siis sitä mitä nykytoiminta parhaimmillaan on. Niin kuin sulavaa kameratyötä, selkeää, vähän mennään taaemmas, että nähdään ne liikkeet. Ja silti siinä oli silti hektisyyttä. Just se, että montaa hahmoa tasapainoteltiin. Mä vähän annan öö, kuvaukselle ylipäätänsä, että tässä oli vähän tämä useiden Marvel-elokuvien ongelma, että tämä harmaus tässä vähän vaikka se sopi tarinallisesti ehkä, mä olisin toivonut, että vähän saisi kuitenkin olla enemmän kontrasteja ja värit enemmän popata sieltä ylös, erityisesti vaikka popata. tämä US Agentin ja Red Guardianin puvut silleen, että se oli vähän silleen monotoninen se, joka ei se onneksi toimintakohtauksista hirveästi haitannut, mutta se olisi voinut vielä enemmän tehdä niistä parempia. Mm, Ja sitten tuossa kolmannessa näytöksessä, kun sitten pääsee valloilleen, niin tämä elokuvan yksi näistä pahiksista, niin siinä on kyllä silleen siinä sitten supervoimat kanssa pääsee valloilleen, ja se oli semmoinen, että siinä oli vähän semmoista oikeasti karmivaakin fiilistä, ei silleen mm, ihan kauhutasolla, mutta kuitenkin silleen, että mitäs tässä nyt tapahtuu, mm. että se toimi erittäin hyvin. Kyllä, hyvin sanottu, hyvin sanottu. Öö,
Oliko jotain muuta vielä, mitä tulee mieleen tällä ei spoilaten vai Mä haluan siirtyä spoilaamisosuuteen, koska Sä niin. haluat spoilata. Mä oon ihan liian innoissaan tästä. Joo. Okei, me voidaan tehdä niin, Otetaanko me eli kuulijoiden mietteet tähän väliin? otetaan ihmeessä kuulijoiden mietteet ensin ja mennään sitten spoilereihin, tai siis meidän spoilerimietteihin, mutta otetaan kuitenkin se spoilerivaroitus heti tässä kohtaan, Kyllä. koska ei olla luettu näitä kuulijoiden mietteitä, niin sieltä voi tulla paljon spoilereita myös vastaan. Kyllä. Jennalta löytyy ilmeisesti yksi ainakin, ja Yksi. meikäläiseltä löytyy toinen. Enempää ei varmaan ole ehtinyt tulemaan vielä. Onko teillä sieltä Instagramista Insta... jommaa? Pystyykö jompikumpi Totta, testaamaan sen? Instagramissakin Koska, oli kyllä itse asiassa mietteet, voidaan ottaa sekin joo. sieltä saman tien. Mä voin itse asiassa aloittaa siitä, koska meillä Joo. oli hienosti, niin sitten saadaan tämä niin, että joka toinen niin sanotusti ei ole koko ajan putkeen äänessä. Sitten yksi, odotas ihan sekunti, kun minä tuolta avaan Marvel Podcast Suomen Instagramin. Meillä tuli Thunderboltsista tällaiset mietteet, jossa tuota Esa V92-nimimerkillä laittoi tämmöisen pikamietteet, jossa hän kertoo, että leffa oli 9/10. Hahmojen designit olivat upeat, etenkin Ghost-hahmon maski oli tyylikäs, Taskmasterin myös. Bob-hahmo oli mielenkiintoinen ja hupaisa, etenkin Red Guardian oli taas hahmo, mikä nosti hauskuuden. Tekstien loppukohtaus oli mielenkiintoinen ja jännä. Miinuksena oli Taskmasterin lyhyt esiintyminen ja kuinka nopeasti kuoli. Spoilereita siis. Loppujen lopuksi elokuva oli katsomisen arvoinen ja hyvä podcast, jatkakaa saman malliin. Kiitos oikein Oo, paljon siitä. Ihan. sen me tehdään. Siitä myöskin. Ja mä tykkään, että loppujen lopuksi elokuva oli katsomisen arvoinen. Jos arvosana oli heti ekana 9/10, niin näinkin voisi ilmeisesti sanoa, että Kyllä. oli. Mm-hmm. Mutta siis hyvin sanottu ja mukavaa, että just nosti esiin noi designitkin, että ne tosiaan oli ihan Ehdottomasti. näyttäviä ja Taskmasterista voidaan puhua kohta vähän lisää, Mm, mutta samaa mieltä, että tokihan siinä oli siis se, että se oli niin kuin markkinointi jotenkin tavallaan teki sen selväksi, koska hän oli niin vähän esillä. mm. Ne oli Mut, aluksi joihinkin trailereihin niin editoinut hänet johonkin niin kuin myöhempiin kohtauksiin ja mm, sitten myöhemmin taas vetänyt sen pois niistä uudemmissa joo, trailereissa, että se mm, niin kyllä. ne varmaan itsekin tajus, että joo, että ei me ketään tässä huijata, että Niin, niin. saman lisäksi jossain oli alun perin juttu, että Ghost saattaisi olla se, joka kuolee, Mm, koska jossain ensimmäisissä taas trailerissa häntä ei juuri yhtään nähty, ja lähti mm, heti se epäilys, että tuleeko se ole tämä Mm. hahmo, niin sinänsä ihan niin kuin mielenkiintoista, että se ei ollut sit lopulta hän kuitenkaan, vaan nimenomaan mm, justiinsa, eikä ollut sitten molemmatkaan, että vaan toinen näistä. Sitten taas mikä mainoskampanja ehkä näissä uusimmissa taas lähti spoilaamaan, niin oli se Popin henkilöllisyys. mm, Kyllähän näitä ihan viimeisiä trailereita, mitä en sitten kattonut, mutta niinku, siellä oli heti jo sellaiset täys niinku, trailerit ja mainospätkät, TV-spotit ja muut, että kertoo ihan suoraan, että Sentry on tässä leffassa ja tämä Pop on nimenomaan Sentry. Niin siinäkin he päätti kuitenkin jossain vaiheessa, vaikka sitä ensin salattiin todella paljon, niin sitten se yhtäkkiä tuotiin mainoskampanjassa kuitenkin, että no pakko meidän on ehkä se tuoda esille, että se oli mm. tämä hahmo. Puhutaan Bobista ja Sentrystä hetken päästä lisää. Haluatko Jenna ottaa seuraavat mietteet? Joo. Ja kiitos Eli, Esalle noista joo. Kyllä. aiemmista, oli tosi kiva kuulla. Juu, eli sitten tuli Discordin puolella Maisalta mietteet elokuvasta. Thunderbolts-elokuva, josta kun kuulin ensimmäisen kerran, niin ajattelin, että jaahas, varmaan taas joku keskinkertainen MCU-leffa random-hahmoista, minkä katsoo läpi, mutta joka unohtuu heti, kun sen on nähnyt. Elokuva kun alkoi, niin jo eka kohtaus, mikä nähdään, antaakin katsojalle kuvan, että ollaankin suhteellisen vakavahenkisen Marvel-elokuvan parissa. Leffasta kun astuin
kun ulos astuin, koin, että tämä elokuva pääsikin yllättämään positiivisesti. Oli nimittäin musta parempi kuin mitä useammat MCU-tuotokset viime vuosina ovat olleet. Itse tarinassa ei sinällään ollut mitään erikoista ja uutta. Onhan aikaisemminkin nähty elokuvia, missä tällaiset hahmot, joilla on omia voimia ja jotka ei tule heti toimeen, niin elokuvan myötä sitten kuitenkin ryhmäytyvät. Elokuva kuitenkin käsitteli hienosti inhimillisiä ja maanläheisiä teemoja, kuten yksinäisyyttä, mielenterveysongelmia, menneisyyden traumoja ja sitä, millaisen psyykkisen kuormituksen omassa pahassa olossa yksinään vellominen voi saada aikaan. Muutenkin elokuva oli maanläheisempi kuin monet sarjan elokuvat. Uhka ei ollut nyt mikään portaalista tullut avaruushirviö tai mitään multiversumiliirumlaarumia, jolle annetaan leffan lopussa kuonoon, vaan se oli henkinen tyhjyys, minkä voi kokea ihan kuka tahansa tässä meidänkin maailmassa. Thunderboltsit muodostavan hahmoporukan välistä menoa ja kommunikointia oli mielenkiintoista seurata. En tiedä, miten nämä hahmot olisi yksistään toimineet elokuvan päähenkilöinä, mutta näin ryhmänä heidän välillä oli kemiaa ja elokuva sai aidosti katsojan kiinnostumaan ja välittämään hahmoista. Saattoi myös olla, että koska hahmot oli suht samantyyppisiä maailman päähän potkimia antisankariyrmyjä, niin sekin sai heidän välisen kommunikoinnin näyttämään luontevalle. Siitä kyllä yllätyin, että elokuvassa tapettiin Taskmaster heti, mutta toisaalta se oli varmaan leffan kannalta kaikkein loogisin ratkaisu, jos alussa piti joku tappaa. Leffan loppupuoli jätti ristiriitaiset tuntemukset. New York pelastettiin käytännössä halimalla ja puhumalla, mikä toki on vaihtelua peruslopputappeluun, mutta sen tarkoitus oli varmaan osoittaa, että tyhjyyden sisältään voi kesyttää ja kestää, kun on ihmisiä ympärillä, jotka välittää ja joiden kanssa voi taakan jakaa. Ja sitten tämä Valentina-niminen koko leffan todellinen pahis mun mielestä käytännössä pääsee pälkähästä leffan lopussa ja saa käännettyä asiat omaksi edukseen, mikä toisaalta on ihan realistista, niinhän sitä oikeassakin maailmassa poliitikot osaa manipuloida ja ikävien tilanteiden loppuratkaisuja osaavat hyödyntää itseään suojellakseen. Mutta hahmon manipuloiva ja kierro luonne teki hänestä suht arvaamattoman hahmon, mikä lisäsi hahmon kiinnostavuutta sopivan ärsyttävällä tavalla. Tai ainakin allekirjoittaneesta hahmo oli ärsyttävä. Toki silloin hahmo on mielestäni onnistunut, kun se herättää jotain tunteita katsojassa. Ja se, että Thunderbolts onkin yhtäkkiä New Avengers, jätti kyllä katsojan miettimään, että ketkä ne kostajat lopulta tulevaisuudessa muodostaa, kun nyt ilmeisestikin on 2 kostajaporukkaa muodostumassa tämän elokuvan ja Captain America 4 perusteella. Ja olihan se myös twisti, mitä en osannut odottaa. Tuli täysin puun takaa. Bobin hahmo kaikessa traagisuudessaan oli hyvä lisä tuohon maailmaan, ja näyttelijäkin oikein taitavasti tulkitsi vaikeitakin hetkiä elokuvassa. Ja hahmon masennus, lapsuuden traumat, yksinäisyys jne. Kosketti allekirjoittanutta hyvinkin paljon, koska ne olivat inhimillisiä tuntemuksia, joihin oli helpompi samaistua kuin johonkin superöykkömöykön tahdon valloittaa ja tuhota maailman motiivit. Muutenkin elokuvassa on vakuuttavia näyttelijäsuorituksia koko Thunderbolts-porukalta. Ehkä Red Guardianin huumoria olisi voinut hieman hillitä, mutta toisaalta Marvel-leffoihin kuuluu myöskin humoristinen hahmo, niin olkoon se sitten pakollinen osa näitä elokuvia. Ja koin, että leffa toimi oikein hyvin katsojalle, vaikka ei olisi esim. Falcon and the Winter Soldieria ja Ant-Man 2 nähnyt. Elokuvan tappelut eivät myöskään olleet ylipitkiä tai tylsiä. Itselle on välillä ongelmia jaksaa näiden elokuvien toimintakohtauksia seurata, mutta sitä ongelmaa ei ollut tämän elokuvan kanssa. Nyt toiminta oli suht maanläheistä, tai ainakin niin maanläheistä kuin tämän genren elokuvissa se mielestäni voi olla. Lyhyesti näin loppusanoina Thunderbolts oli mukavan pienimuotoinen ja maanläheinen Marvel-toimintaseikkailu, joka käsitteli yllättävän vakavia teemoja tällaiseksi viihde-elokuvaksi, ja jonka inhimillinen tarina sekä hahmot, joista oppii välittämään, saavat pidettyä yllä katsojen kiinnostusta koko elokuvan ajan. Antaisin tälle arvosanaksi 8,5/10. Miksi me edes tehdään tätä, kun Maisa voisi kirjoittaa tästä siis, kaikki nämä meidän jutut, koska siis toi oli niin kuin... Mä mietin just samaa, että Maisa kirjoitti niin hyvin nämä sen mietteet tästä, ja mä komppaan niin monia asioita tuossa niin kuin ihan mahtavasti kirjoitetut mietteet. Kiitos Maisa noista. Joo, siinä niin kuin, tosi nätisti kulki se niin kuin, ajatusten juoksu, että niin kuin, ainut, niin kuin, jos saa parannusehdotuksen antaa, niin ei tarvitse sanoa, että minun mielestä tai ainakin allekirjoittaneen mielestä, koska niin kuin se on arvostelu, joten se on automaattisesti subjektiivinen, niin, mutta siis niin kuin, oikeasti tosi nätisti se ajatusten juoksu näkyi siitä läpi ja se, miten niin kuin, hyvin jäsennelty se oli, tuli kaikki tärkeät pointit esiin. Niin kuin, kiitos Maisa, erittäin hyvin puhuttu ja
Siis Joo, tosi siis hyvä. komppaan hyvin paljon kaikkea, mitä sanoit, että Mm. Ja me voidaan suoraan lopettaakin tähän sitten varmaan. Maisalta Niin jo, tulikin jo joo, niinpä. näin se sanoi kaikki kaiken. eteensä. Ei mitään, kiitti, heippa. Jep. Heippa, moi. Vai pitääkö johonkin tarttua? No yksi asia, mikä mun heti ensimmäisenä, toki tuossa tuli joku miljoona asiaa, mihin voi Mm. tarttua, mutta kun mä en Mm. kirjoittanut niitä kaikki ylös, niin mä alan unohtaa, mutta mä tykkäsin just siitä ideasta tästä, miten tässä leffassa se, se ei ollutkaan niin selkeästi se semmoinen niin kuin se pahuus, jota käydään vaan vetämässä Mm. lättyyn ja näin, ja Mm. se oli tosi niin kuin, niin kuin virkistävääkin vaihtelua, että oli tämmöinen Kyllä. erilainen. Plus se on tosi hienosti tuotu, koska jos nyt lähtee puhumaan Sentrystä hahmona, joka tekee MCU ensi esiintymisen, ja sitten se koko Mm. tyhjyysaspekti tuotuna, se on myös tosi niin kuin mielenkiintoinen sarjakuvista tämä koko Void-juttu, mutta se oli tosi mielenkiintoisesti tuotu tähän näin esille tässä leffassa ja hienosti Ja osattu siis hyödyntää ja sitä kautta verrattu, näiden muiden hahmojen niin kuin omin tyhjyyden tuntemiseen ja näin ja niin kuin esimerkiksi Jelenan. Mua vähän huvitti leffan alussa heti, kun hän puhuu niin kuin siitä tyhjyydestä. Ja mun tuli heti sellainen, että niin, tässä on Sentry ihan selvästi tässä leffassa ja sillä on tämä tyhjyys ja näin. Niin mä ajattelin, että vähän sellainen fiilis sieltä, mutta sitten se tuotiin onneksi hienosti mukaan, että miksi hänellä on se tyhjyys tunne itsellään ja näillä muillakin, niin se oli tosi lopulta hienosti tehty kuitenkin. kyllä, ja Mm. siis se mitä piti sanoa niin kuin se siis Sentristä ja sarjakuvista, että siis se miten siististi ja nätisti ja selkeästi se tuotiin tähän, koska sarjakuvissa niin kuin, Ei ole se oli selkeä melkoista mielestä. hullumyllyä se Mm. hänen niin kuin, tarinansa tyyli, vaihettiin vähän väliä siinä niin kuin, ainakin siinä Bendiksen juoksun aikana, kun ne tuotiin takaisin, että niin kuin, mä just luin Dark Avengersin, jonka lopussa paljastetaan se, että tämä Robert Reynolds olikin tällainen niin kuin, narkomaan, joka sarjakuvassa murtautui professorin laboratorioon ja löysi sieltä huumeiden sijaan tällaisen serumin. Ja tässä niin kuin se oli niin paljon jotenkin siistitty se Mm. koko hänen tarinassa, oli tosi selkeä, vaikka se lopulta onkin niin semmoinen niin kuin fantastinen ja skifi se hänen Mm. kykynsä ja se, mutta Mm. kuitenkin se, että me kaikki ymmärretään, mikä se tyhjyys on, ja se on Mm. niin inhimillinen ja samaistuttava tunne, ja Mm. se on tosiaan semmoinen, että joo, että ei sitä voi vaan niin kuin lyödä pois ihmisestä. Mm. Ja mä siis niin kuin arvostin sitä tosi paljon, koska mä siinä leffan jälkeen sanoinkin niin kuin Jennalle, että mä olin hetken aikaa niin kuin huolissani, että oikeasti, että eikä me nyt mennä niin kuin näin hienon niin kuin, tarinan jälkeen mennä siihen, että me vaan lyödään pois tämä. Ja sitten siis se, että tämä voitetaan niin kuin ryhmähalilla, niin mä olin niin kuin iloinen siitä, koska Mm. siis kyllä, siis tämä on se, mitä oikeasti meidän maailma tarvitsee enemmän. Että vaikka niin kuin, mä ymmärrän, siis minäkin rakastan niin kuin, väkivaltaisia toimintaelokuvia, mutta tämä on oikeasti niin kuin, tärkeää ja jotain, mistä me kaikki voidaan oppia jotain. Mm. Ja sitten mä voisin sanoa myös sen, että itselle justiinsa, no se, että mä tiesin niin kuin Sentry-hahmon niin kuin entuudesta, mutta se, että mä oon lukenut niin kuin yhden sarjakuvan, missä se on ollut. Että mun käsitys hänestä oli siis aivan mä en niin kuin tiennyt basically mitään. Niin sille, että mulle tää oli esim. Sillä, niin kuin, mä en tiennyt hänen voimistaan esim. Ja tällaista. Niin se, että kun Nikke sanoi, että oli sille vähän on the nose toi Void-juttu ja näin, mutta itselle just se oli silleen, niin kuin mä en tiennyt yhtään, niin se tuntui jotenkin niin täydelliseltä, miten se oli tuotu siinä esille. Ja sitten just se niin kuin, just no toi vertauskuvallisuus just tuohon mielenterveyteen, masennukseen, mihin niin kuin, traumoihin, tällaiseen, se oli niin kauniisti tehty. Ja siis voi hyvää luoja, kuinka mä itkin sitä siellä Ja elokuvateatterissa. siis yllättävän niin kuin se hetki myös siinä leffassa, jolloin niin kuin Jelena kertoo, että hänellä oli oikeasti isi vähän ikävä, niin oli myös vähän sellainen, että okei, no niin, kyllä, että aina vaan ajatellut, että ei sitä niin kiinnosta, että ei se ollut niin kuin oikea isä siinä mielessä, ja näin, niin tässä se tuo todella paljon niin kuin lisää syvyyttä tähän hahmoon, ja mä olin sellainen, että no perhana, sillähän oli, se on Black Widow, tämmöinen kylmä tappaja ollut ja näin, mutta
hitto vielä, Mm, sillä oli isiä ikävä kuitenkin Mm. siinä. Kyllä se Joo. vähän tuli semmoinen, että joo, niinpä. jep. Ja Mm. muutenkin se niiden välinen sellainen kemia, just se, että missä sitten tämä niin kuin Aleksei tulee sillä limusiinilla sinne ja sitten Jep. Jelena, se on just sellainen niin semmoinen tytär, että ei vitsi iskä, Mm. onko sulla Nolofaija tulee. pakko? Mä en Oh. niin kuin Ja siis, viitsi, että mun siis kavereita tässä. mä yllätyin tästä, kun mä luulin, että oli joku niinku läppä, kun nehän oli niinku näyttelijät Mm. kuvannut tällaisen, missä David Harbour, se kuskas limusiinilla ne sinne punaiselle matolle, ja siinä limusiinin kyljessä lukee se Red Guardian juttu. Mä luulin, että se oli sitä varten tehty. Ja sitten kun tuli siinä leffassa, niin mä olin sellainen, ai se on oikeesti tässä leffassa. Joo, se on siis limusiini kuskina nykyään. Ja mä Jep. mietin, että se punaisen mato, se ei oikein auennut mulle ennen kuin nyt mä katsoin leffan. Mä ajattelin, että ai se on niin kuin, Mm. hänellä on tämmöinen ei niin kauhean hyvä ura nykyään. Että, niin Jep. entinen Neuvostoliiton superagentti, niin kuin, mitä se nykyään tekee, se on limusiini kuskina Jenkeissä. Koska, Jep. niin, Jep. se oli hauska. Jep. Ja tämän takia on tärkeää olla myös teidän kuljettajille kiltti, koska ei koskaan tiedä, että kuka siellä on niin ohjaamassa. Ja sitten täytyy mainita heti hyvänä aasinsiltana se hetki, kun Aleksei tulee sinne pelastamaan tämän porukan sen limusiinin kanssa. Se tulee varoittamaan niitä tilanteista, mikä tapahtui taas jo aikaa sitten. Mä nauroisin, että tämä on taas just niin tätä hahmoa, että se tulee pelastaa päivän ja toiset on että ei. Jelenakin siis sanoi, että ei hitto, se on mun faija, kun tulee se. Koska se on niinku samaan aikaan niinku selvästi ollut tosi pätevä. Että siis et sä nyt noin vaan mene niinku soluttaudu CIAn johtajan kuskiksi ja sä saa niinku ne infot sieltä. Mutta sitten samaan aikaan se on niin pässi, että se ajaa läpi Yhdysvaltoja, oliko se jonnekin Oklahomaa asti New Yorkista. Ja on sillä, että varokaa, se on ansa. Ja siis Jep. se oli niin loistava niinku se niin kuin, tavallaan tämä elokuva niin kuin, samaan aikaan niin kuin, se osaa arvostaa näitä hahmoja ja myös niin kuin, pilkata niitä, joka on just se oikea tapa käsitellä näitä. Että niillä on oikeita tunteita, mutta ne on myös niin kuin, absurdeja. Ja ennen kuin mennään vielä viimeisiin mietteihin, niin mä haluan myös sanoa sen, että niin, mitä Maisakin sanoi, että sitten niin kuin yllätys, että tämä onkin niin kuin New Avengers, niin se oli niin kuin semmoinen, kun mä leffaa katoin ja sitten oli aina juttu, siinä on se Hitsin Asterix-merkki, ja mä olin aina saattiin niin, että se tulee siitä se Dark Avengers, ja sitten kun mä katsoin sitä leffaa, ei edes tarvinnut pitkällä katsoa, kun mä miettisin, että eihän nämä ole kyllä yhtään niin kuin pahiksi, että eihän tämä voi olla mikään Dark Avengers. Ja sitten mä rupesin miettimään siinä niin kuin leffan aikana, että tuleeko tästä jonkunlainen New Avengers-tiimi? Koska siis tähän ei ole yhtään niin kuin sarjakuvia. Sarjakuvien New Avengersissa on siellä niin kuin Luke Cagesit ja Spider-Manit ja tällattiin, että ei ole niin kuin yhtään. Mutta mä olin niin kuin, että jos sille joku selitys halutaan, että mikä se on, niin se on se. Mutta sinänsä myös yllätyn, että tämä leffa on Thunderbolts, mutta se muuttaa se lopussa heti, että okei, näistä tuleekin uusia kostajia. Mutta se oli mielenkiintoinen ja yllättävän hyvin onnistunut se twisti, ja se oli sillä, että Valentina pääsi tästä pälkähästä, kun se oli saati, hei, lehdistötiedossa, ja tässä on uudet kostajat, terve. Ja se saati, kattokaa mitä mä teen, ei, älkää mulle suuttuko enää, mä oon ihan mä siis siitä asti, kun se siinä kutsuu lehdistön paikalle, kutsukaa lehdistön paikalle, mä aloin miettiä, että koska sarjakuvissa se on niin klassinen tällainen, että kostajat tulee lehdistön eteen ja tää on uusi ryhmä. Ja mä oon just lukenut Dark Avengersin, jossa on hyvin ikoninen tämmöinen kohtaus. Ja sit vielä siis mä oon siis mun mielestä toi Valentina on niin herkullinen hahmo, koska se on niin tämmönen opportunisti ja niin tämmönen kääntää siis oikeesti silleen omalla tavallaan superälykäs, kun se osaa kääntää tilanteen hyväkseen. Ja sit se tavallaan tässä on se yksi kohtaus, jossa se oikeesti on hetken rehellinen, kun se puhuu näistä pahiksista ja vielä pahemmista. Ja voidaan tietenkin sanoa, että hän on elokuvassa itse se kaikista pahin näistä. Mutta se on tosi mielenkiintoista, koska kuitenkin tavallaan ymmärtää sen, mistä se tulee, semmoinen ajatusmaailma. Ja me nähdään vilaus hänenkin menneisyyteen, joka on tosi traaginen, totta kai.
Mm. siinä mielessä hän sopii näiden ihmisten sitten, mikä hänestä nyt tuleekaan jonkinlainen niin kuin, virallinen johtaja heille varmaan, tai tällainen Nick Fury-tyyppi, Mm-hmm. että Mm. niin, siinä mielessä on totta jo, että hän pääsee periaatteessa pälkähästä, mutta niin se just sopii sille. Vähän käy sääliksi sitä niin yhtä kongressin edustajaa, joka siellä odotti, että hänen toverinsa tuo niitä mehukkaita todisteita, ja sitten se Mm, toveri mm. päätyykin niin viemään ne todisteet tappelemaan, että Joo, ja mä miettisin, hyvä semmonen taas semmonen pikku sivuhahmo, ja sitten niin Wendell Price, joka häntä näytteli, niin mun Mm. tuli heti mieleen tää äh, no hitsi, John Krasinskin tää Jack Ryan-sarja, jossa Mm. Wendell Price niin näyttelee yhtä niin kuin tärkeää sivuhahmoa, niin hyvin samantyylinen niin kuin hahmo, vaikka siinä nyt ei ehkä suorastaan kongressi, siinähän oli Seijan niin kuin pomo tai tämmöinen näin, niin tuli heti sellainen, että olisi mielenkiintoinen niin kuin tehdä hänestä tämmöinen, niin kuin, että hän näyttelee tämmöistä kongressiedustajaa, joka yritti sitten napata tämän Valentiinan, ja sitten Paki, joka nähtiin siinä niin Captain America Brave New Worldissa, että hän on jonkunlainen kongressimies tai näin, niin sitten selatti vähän, niin Pakilla olikin sitten vähän erilainen lähestymistapa tässä näin niin kuin mielessä kuitenkin, ja sitten toinen oli, että no ei mitään, että eikö sä lukenut näitä muistioita, ja sitten tulee se humorikohta, kun Paki lukee niitä läpi, ja sä ei, tätä on ihan niinku hirveän määrä tässä keidaa tässä, mitä täällä, ja sitten se sama siis syö ja vähän sotkee, ja sitten tulee pikku vitsi, mikä siinä trailerissakin oli, että se pesee sen käden siellä tiskikoneessa, ja niinku sellainen, Mm. että niinku, se joutuisi, että ei hän ollut ajatellut tätä niinku, että hän on valtion niin kuin, tällaisessa ammatissa, että täällä täytyy lukea hirveä määrä kaikkea mm, niin kuin, turhaa ja niin kuin, niillä pitäisi mennä. Ja hän oli vaan tottunut niin kuin, hieman erilaisiin lähestymistapoihin kyllä. ollessaan Winter Soldier. Mutta hei, mennään siihen seuraavaan kuulijan mietteisiin ja jatketaan sen jälkeen kertomista sitten mitä me oltiin mieltä. Eli meillä oli viimeiset mietteet taas kerran Pandalta tuolta meidän Discord-kanavan kautta. Ja Pandan mietteet Thunderbolts-leffasta, vai pitäisikö sanoa New Avengers-leffasta? Olen juuri tullut pois teatterista ja kokemus oli ihan älytön. Tämä leffa osasi yllättää kaikella, siis kuinka hahmojen yhteistyö sujui, vaikka oli alussa vaikeaa. Siis Bob on vaan paras, mä rakastuin heti häneen, ja siis Sentry oli kuin olikin niin ylivoimainen, mitä hänen kuuluu olla. Mutta onneksi oli herkkä Bob jäljellä, kuka pelastaa kaikki. Taistelut olivat mahtavia, kaikki oli mahtavaa. Siis Marvel-leffa on onnistunut todella hyvin, jos saa minut itkemään, ja tämä sen teki. Siis Jelenan vuorosanat ja kaikki mitä hän teki, niin sai minut kyynelehtimään. Siis nyt odotan innolla jatkoa ja unohdin puolet asioista, mutta nämä on näitä. Ja on se Paki kyllä komea. Mutta lopussa nähdään Fantastic Four-alus, joten odotan, mitä se leffa tuo tullessaan. Joten tässä tällä kertaa unohdin puolet varmasti, mutta joo. Olen niin sekaisin leffasta, että joo. Pandan random kyssäri pitää kyllä olla. Mikä olisi teidän unelma-auto? Kiitos. PS, unohtui arvosana, ja kyllä se on 10/10. Siis mahtava niin kuin, itse asiassa niin kuin, toi oli vähän sama, mitä mä todistin livenä siinä, kun Jenna oli aivan niin kuin Jep. myyty siinä leffan jälkeen, että niin. Jep. Ja Se, sitten se, sama toi Bob-juttu tuossa. Mä kyllä. varmaan sanoin joku 7 kertaa leffan aikana, että mä rakastan Bobia. Mm. Mm, mm. Bob on, siis joo, siis se on vaan niin vallottava tässä, ja Lewis Pullman jotenkin tosi hyvin niin kuin kantaa sitä Mhm. niin Todellakin. kuin, roolia semmoinen. Ja jotenkin hauska, kun just taas luin tuossa tänään sen, koska Lewis Pullman hän näytteli Top Gun Maverickissa Bob
nimistä hahmoa. Mm. Ja siitä oli jossain vaiheessa vitsi tässäkin, että yrittääkö ne peitellä sillä, että se on niin kuin se sama nimi, mitä sillä oli, mutta ei, koska tähän on sarjakuvista tuttu hahmo. Ja toi Pullman oli sitten sanonut, että sori hei, että mä näyttelin just viime leffassa Bob-nimistä hahmoa, että voisiko täällä olla joku muu nimi? Ja sitten niinku leffan tekijät olivat, että ei, tämä hahmo on suoraan sarjakuvista ja sen nimi on Bob, eli Robert. Sori, me ei voida vaihtaa tällä kertaa kyllä nyt niinku siitä syystä, että sä Mm. olet just viime leffassa saman nimistä näytellyt. Niin. Ja siis onhan se ihan Bob. Siis kun sä Niin. katot sitä, niin se Se on. näyttää ihan Bobilta. Siis, Tämä, juu. niin kuin, Ja se ei ole Robert, niin kuin, Ei. niin kuin tuossa Valentiinan silleen, niin kuin Robert ja tällä. Ei, se Jep. ei ole Robert, vaan se on Bob. niin, se on Mm. Bob. Se on meidän Bobi Bob. semmonen niinku Kyllä. kaveri. Bob Se on näyttää vähän enemmän vibe. Bobilta kuin se sarjakuvien sentri näyttää Bobilta, koska se on niin semmoinen buffi ja varsinkin Deodaton piirtämänä, mutta niinku toi Mut- jotenkin siitä niinku niin hyvin niinku, joo. Siinä on myös yksi kohtaus, mä niin paljon, siis sit kun Bob tulee sentrypuku päällä ja kaikkea, se on niinku tosi sellainen, että vau, että on taas hienosti tehty niinku pukuleffa, niinku tosi semmoinen sarjakuva. Ja sitten se juttu, että värisikö sä hiukset? Mä nauroin niin paljon sitä, Se oli koska mä niin hyvä. katsoin sitä kanssa itse, tiedätkö, miettisin sitä, että hetkonen, että nyt sillä on muuten ne semmoiset sentryvaaleet hiukset. Ja sitten toiset heittää, sitten heittää vitsiä ja sanotte, että värjäsikö sä hiukset just? Sanotte, että joo, se sopii kuulemma paremmin ja näin. Mä olin niin tyytyväinen, kun ne palasi takaisin sitten siinä. Joo, se random kyssäri vielä, Niin. eli mikä on teidän unelmien auto? Tässä nyt on se, että mullahan ei ole ajokorttia, mä en aja autoa. Mutta niin, jos nyt joku pitää sanoa, niin sit se on tää, niin kun Marvel-hulluja kerta ollaan, niin se on tän Robbie Reyesin Ghost Riderin tää Hellchargeri. Sellainen, niin vähän semmonen vanha Amerikan rautatyylinen. Ja plus sitten vielä ne pääkallovoimat siihen päälle ja vähän liekkiä, niin kyllä. Että sillä sitten huristelisin läpi ulottuvuuksien helvettiin ja Totta. takaisin. Olikohan hänellä joku tietty auto? Mikäs se Siis mahtoi joku olla? Charger se on. Niin, se on Dodge Charger, joo. Vuoden Onko mun 69 vastaus hirveän malli. tylsä, kun Ossi sanoo tollatte, ja sit mä oon vaan silleen, että ei mä rakastan mun Toyotaa. Se oli vastaus Ossi, ja mä pieni googlasin nopeammin. hybridikippo on niin kuin Löysit, unelma. että Kyllä joo, se on. 69 Dodge Charger, nice. Kyllä, mikä on todella tyylikäs auto. Ja niin mun ikuinen vastaus on hyvin samantyylinen, ja se on Chevrolet Impala vuosimalli 67. Onko se mikään Supernaturalissa Se on tiimillä? Supernaturalissa myöskin, Se on kyllä. niin hyvä. Ja se on niin mahtavan tyylikäs auto. Joo, Ja joo, mä voin ottaa tämän kanssa. siis nimenomaan se on tarkkaa nimenomaan siitä, että se on 67, koska 69 se muuttui jo todella paljon rumemmaksi, joten ja varsinkin 70-luvulla Chevy muutti Impalan todella kauhean näköiseksi, niin ollaan hyvin tarkkoja, ja mun lempiauto on Chevy Impala vuodelta 67. Niin se ehdottomasti. Ja siinä tulee vähän myös ehkä sitä, että Supernatural on mahtava sarja, ja se oli siinäkin, mä aina ihailin sitä kavereiden kanssa. Pari kaveria on aina samoin linjoilla, että se on yksi parhaimpia autoja, mitä on. Toki varmaan joku voisi hyvin sanoa leffahulluna myös, että joku Ghostbusters-auto tai Back to the Futuresta tai niin olisihan nekin tietty tyylikkäitä, mutta ehkä silti vastaus on aina ja varmaan ikuisesti tämä. Jos olisi rahaa paljon, niin kyllä mä ostaisin sellaisia, kun nostaisin sen, paitsi että Suomen talvi tappaisi sen hyvin äkkiä-vasteessa. Sille ei ajettaisi ikinä talvella. Kesäautokset ehkä. Joo. Hyvä. Jatketaanko me sitten vähän spoilerimietteitä näin kun oli. Mainitaan vielä kiitos Pandalle taas kerran mietteistä, ja tosiaan ei ollut yhtä
megamietteet kuin viimeksi, koska Panda kertoi juuri tulleensa leffasta, kun hän äkkiä kirjoitti tämän, jotta ehtii vielä jaksoon, kun kerrottiin, että koska me nauhoitellaan. Joo. Mitäs sitten oli sellaista, mihin halutaan tarttua? Oliko Ossilla joku sellainen, mitä, kun hän sanoi ainakin muutama asia, että palataan Niin spoiler- sanoinkin, mitkäs ne olikaan. No, Muistatko lähdetään vielä? vaikka siitä, että no siis tämä Taskmaster-juttu, puhutaan siitä, että se oli Mm. tosiaan niin kaukaa nähtävissä, että joo, että hän tulee kuolee, mutta ja sitten se tapahtuu hyvin sille äkkinäisesti siinä, Todella Juu. äkkiä. että sinänsä ihan hyvä, että ei teeskennellä, että se olisi pitempään mukana, mutta kyllä sitten vähän jäi semmoinen, että tämän hahmon kannalta silleen kyllä aika kaltoin tehty silleen, että saman tien, että se kuitenkin ei päässyt, se oli sen koko Black Widow-leffan, se oli aivopestynä, Mm, se Olga Kurilenko sai yli siinäkin vaan kerran ottaa sen maskin pois. Ja nyt mm, sama juttu, hänellä oli yksi laini dialogia, ja sitten hän Mm. kuolee pois, niin se tuntui jotenkin silleen vähän tuhlaukselta. mm, Enkä mä tiedä silleen, no siis ehkä se tarinallisesti se ehkä kuvastaa sitä, miten arkista tappamisesta on tullut näille hahmoille, koska mm, kukaan edes siis Jelena, joka siis hänet oikeasti tunsi ja tietää, miten kauhea menneisyys tällä Taskmasterillakin oli, niin se oli mm, tavallaan, sekin oli aika kasuaalisti kuitenkin suhtautu siihen, ja se ei silleen jäänyt mitenkään kummittelemaan kenenkään päähän se, mm, tai Ghostin eikä Jelenan se kuolema, että siinä mielessä niin se kuvastaa hyvin sitä synkkää maailmaa, mistä ne tulee, mutta silti mm, kyllä se tuntui vähän silleen keljulta. mm. Ja silleen, niin. Taskmaster, mikä niin kuin sarjakuvissa on kuitenkin se just tärkeä juttu, mikä tässäkin hieman on, että hän pystyy matkimaan niin kuin kaikkien niin kuin kykyjä näin. Ja mun mielestä se oli tosi ovelasti tehty, että sit se on niin kuin Ghost, joka tulee vain yhtäkkiä ja pum! Koska sitä ei pysty matkimaan, kun se tulee täysin tyhjästä, niin se oli hyvin tehty. Mua harmittaa vaan se, että mä olisin halunnut nähdä Taskmasteria paljon enemmän, koska mun mielestä niin kuin Taskmasteri olisi ollut kiva nähdä esimerkiksi Sam Wilsonia vastaan, koska se on niin kuin Taskmaster on niin kuin Kapteeni Amerikka sarjakuvissa tosi isosti esillä. Tai sitten niin kuin joku Moon Knightiin, tai jopa sinne Daredevil-maailmaan, koska niin kuin Taskmaster sopisi niin kuin tällatti hyvin niin kuin viholliseksi, koska se on just siinä mielessä hyvä, että kun hän pystyy matkimaan niin kuin toisten voimia ja niin näin, niin se on olisi ollut mielenkiintoista vielä hyödyntää tosi monin tavoin. Ellei tässä nyt mennä niin kuin mä viimeksi jo aiemmin sanoin, että jos Taskmaster kuolee, niin jos siellä on joku toinen, joka on Taskmaster, mutta olisiko se sitten taas täysin niin kuin turhaa siinä mielessä, että tämän hahmon kuolemalle ei olisi lopulta niin edes merkittävää. Niin, se on vähän silleen, että toisaalta nyt ei myöskään kukaan silleen välttämättä ole näiden leffojen perusteella Taskmasterin nimi ei sinänsä merkitse juuri mitään, että se just jäi silleen vähän että no se oli heillä ei sitten, eivät varmaan sitten nähneet, että heillä tulee olemaan muita hahmoja, joita käyttää tulevaisuudessa, ja halusivat tähän just tämmöisen dramaattisen alun. Mutta joo. Sitten joo, siis tosiaan mä olisin ehkä ollut iloinen, jos myös tämä Ghost olisi saanut vähän sillä oli ruutuaikaa ihan kivasti ja se oli hyvä lisä siinä, mutta jotain vähän syvällisempää kuitenkin mä kaipasin, että siis koska ymmärrän tietenkin, että se on vaikea tasapainotella näiden hahmojen kanssa, mutta kyllä mun mielestä olisi vähän voinut hänellekin, esimerkiksi hän on yksi niistä harvoista, joita Bob ei koske siinä leffassa, ei saatu häneltä mitään pientä takaumaa, joka toki nähtiin Ant-Man and Wasp-leffassa, mutta silti niin olisi sitä voinut vielä vähän myös katsojille muistutella ja sillä lailla päästä syvemmälle sinne häneen, ja hän olisi voinut ehkä enemmän saada just kohtauksia, jossa hän rauhassa juttelee ihmisten kanssa ja tällä lailla, että nämä kaksi hahmoa veti vähän lyhyemmän korren tässä mun mielestä. Ja Paki myös osittain, koska no hänen ollaan päästy ehkä eniten nimenomaan, koska hän on ollut niin monessa leffassa, niin hänen on päästy aiemmin, mutta tässä ei sit niin paljon sitä sellaista uutta periaatteessa tule, mutta
niin, eikä niin oikein pääse syvälle periaatteessa myöskään siihen, kun hän on ollut Winter Soldier, mutta hän on niin kuin päässyt sen jo ylitte Mm, enemmänkin. Et enemmänkin tämä meni siihen, että kun puhutaan niin kuin Jelena sellainen, että joo, että mä olin niin kuin Black Widow ja näin, niin sitten toisella otti, niin, paitsi että mut aivo pestiin ja että mä oon parempi, voitan tän näin, niin sitten oli tullut niin, isompi niin kuin läppä, että se vaan nokitti toisiin, että mulla on Mm. aina ollut pahempi menneisyys kuin teille. sepä. Joo, Pakistaniin, niin mä kuitenkin tykkäsin siitä, että hän oli tavallaan se, joka on jo kokenut sen Mm, niin kuin hirveän mennessä. Hän oli niin kuin kuitenkin edennyt siitä eteenpäin, löytänyt sitä tietään ja mm, just sekin, että hän niin kuin oli lähtenyt sinne kongressiin ja hänellä selvästikin niin kuin, eikö se ollut vasta sitten, kun se on Melin kanssa niin kuin soitellut, kuten sanottu, niin ne oli kivoja pikkukohtauksia, joita mä mm, arvostin, niin niistä tuli just se, että hän sitten päätti, että hän ei viekään näitä oikeuteen, vaan hän vie ne niin kuin pidättämään tätä Valentinaa ja se, että niin niin, no, antaa niille sen saman mahdollisuuden, minkä hän on itse saanut niin kuin kyllä. hyvittää näitä tekojaan ja siinä niin kuin tuli semmoinen niin kuin, hyvät vibat siinä ja mulle ainakin itselle se riitti, mikä siitä saatiin, Joo, ja kun siis hänen sitä... ja mun mielestä se toimi jotenkin hyvin, että hän niinku tajuaa, että okei, ehkä, ehkä meidän pitää olla yhdessä tiimi, ja Jep. niinku ehkä niin oli eräällä tavalla se johtohahmo siinä just, että, niinku, että okei, se Mm. tajusi sen, että niinku, meidän täytyy nyt lähteä se pysäyttämään, että ei täällä ole ketään muutakaan. Että Niinpä. niinku, se oli mun mielestä hienosti toimia. Plus sitten se Thunderbolts, mikä oli vitsin aiheena paljonkin leffassa se nimi ja se, mistä se alun perin tuli, niin sit se oli jotenkin niinku hauska, että se ei todellakaan ole mitään niinku, ehkä mitä sarjakuvissa on se nimi, vaan ja mitä on paljon miettiä. Kaikki miettii, että no okei, voiko se sitten tulla sieltä Thunderbolt Rossista esimerkiksi se Jep. nimi Mm. tai jotain, niin Jep. ei, vaan se vaan nyt sattuu olemaan jollain tavalla Jelenan joku Junnu liiga Jep. Futisjoukkue. futisjoukkueen nimi Mm. ja sitä kautta ja sitten miten tämä David Harborin Aleksei nauraa siitä sun junnujoukkueen nimi ja sitten hän oli ollut junnujoukkueessakin huono, hän oli maalivahti, joka päästi aina kaiken ja niin kuin, että hän ei ollut se hyvä siinä, mutta halusi vaan olla se, joka niin kuin, sitten on se viimeisenä siellä ja se oli hienosti kirjoitettu kyllä se niin kuin, Oli, todellakin. tarina siihen sen ympärille, että sillä niin kuin tiimin nimellä niin sanotusti oli merkitystä, siis se oli Kyllä. yllättävääkin jopa Sillä oli tällaisessa. merkitystä, se oli hauska ja silti siitä löydettiin jotain niin kuin Mm, syvempää. Että, Jep. siis tämä on just tämä niin kuin, tämän Aleksein hahmon tämä niin kuin, rikkaus, se, että se on niin kujalla ja sitten samaan aikaan sillä on jotain niitä pieniä viisauksia sieltä löytyy, että mm, niin kuin, se oli sama siinä Black Widow-leffassakin, kun siinä oli se, miten se tarina menikään, kusiko hänen isänsä hänen päälleen, kun hän oli jäätynyt, vai miten se meni. Se on semmoinen aivan mm. käsittämätön, ja Joo. sitten silleen, että isät tekevät mitä tahansa lastensa eteen, ja niin kuin, Ja sit mä tykkään tässä loppupuoliskolla, kun on se, kun ne lähtee sit sinne pysäyttämään Valentinaa, ja tulee se hetki, kun toi Aleksei ja Paki on siinä autossa, joo, pikku juttelu, niin mulla tuli niin paljon mieleen se niiden What Ifin se yhteisseikkailu, jossa ne oli siellä jep, roadtripillä, niin Mm. tästä tuli just hieno semmoinen. Molemmat on hyvin sellainen, että toinen oli venäläinen niin kuin super tämmöinen sankari, tämmöinen super soldier vielä, ja toinen on sitten taas Hydran aivopesemä ja niin kuin tämmöinen supersotilas. Se otti, minkälaista Mm. supersotilasseriumia sinä olet saanut, ja kyllä, niin, kuin, niin siitäkin oli ihan hauska tämmöinen vitsikäs kohtaus. jep, Niin kuin, Se oli ihan mahtavaa. fancy. niin, Fancy Hydra. nimenomaan. Sain, mikä se oli, neukkukopion, joka Niin. niin kuin silleen, Joo, joo. ja sitten samaan aikaan mä oon silleen katsonut, okei, ehkä, mutta onko noissa oikeasti mitään eroa? Teillä on molemmilla niinku supervoimat ja Mm. pystytte silleen, niinku, Jep. että... Mutta mikä muuten mietin siinä leffan aikana myös, kun ne oli, niin Red Guardianilla ei ollut sitä kilpeä ollenkaan tässä niin kuin, mukana. Niin kuin, oliko se sen takia, että John Walkerilla oli koko ajan kilpi ja Taskmasteri kävi, että siinäkin oli kilpikohtausta, niin oliko siis sit sellainen, että olisiko liikaa kilpiä, jos kaikilla olisi ollut kilvet mukana, vai
oliko sit vaan niin, että siinä ö, Black Widow-leffassa, että käyttikö hän sitten vaan enemmän just sitä Taskmasterin kilpeä siinäkin, että eikö hän sitä omaa siellä Oo. hirveästi ollut? Ehkä sillä ei ollut omaa kilpeä siinäkään, että saattoi olla, että se heitti sitä Niin, Taskmasterin, koska mulla nyt kun sanoit, niin en muista yhtään, että minkä näköinen se olisi ollut se hänen Jep, kilpensä, mietin että just samaa. mm. mikä niin kuin merkki siinä vaikka olisi, että Niin, ja kun se sarjakuvissahan se on tietty niin kuin tärkeä osa, että hänellä on kilpi. Mutta mietin, mm, että tuleeko siinä se just, että kaikilla on liikaa kilpi, koska sitten on vielä Sam Wilson, jolla on nykyään se Kapteeni Amerikan kilpi, että kaikilla Mm. on niin kuin kilvet ja näin, niin onko se sitten vähän niin kuin mm, liikaa, että liian monet kilvet. Toki John Walkerin lopulta tulee tässä se oma tako-versio siitä, Niin. että se kyllä. väännetään vaan lyttyyn, niin siitäkin mun tuli hauskasti mieleen, koska sarjakuvissa Steve Rogersille esimerkiksi on välillä erinäköiset kilvet ollut ja näin, niin tuli tästäkin se erilainen, kun se vaan Mm, väännettiin takotyyliseksi. jep. Ossi siellä googlaako vaan. Joo, mä tässä googlaan. Kyllä täällä on niinku kuvioissa hänellä on kilpi, mutta en ole varma, onko nämä niinku leffasta screenshotteja, että täällä on niinku Mm. sarjakuvista ja sitten niin Mm. jotain promo-arttia löytyy. Mä siis laitoin vaan Red Guardian, jos mä laitan Shield. Okei. On sillä ilmeisesti, ainakin Marvel Cinematic Universe Wikin mukaan tommonen punainen tähti siinä. Joo, ehkä hän sitten niin kuin lopetti sen käyttämisen Tämä ei tai ollut sitten just mukana. tämä, että jos siellä on kolme kilpikaveria, niin sitten tämä on sama, niin kuin ei ne ole Thunderbolts, vaan ne voisi olla vaikkapa Shield-niminen tiimi. Ja se Agents of saattaa olla Shield. niin, saattaa olla jo käytetty. Jep. Niin. Kyllä, kyllä. Ei, itse asiassa tässä lukee niin kuin, appearances kohdassa, että Black Widowssa vaan sillä figuurilla oli se kilpi. Okei. Ja sitten What Ifissa hänellä oli se. Tai jännä. Niin, Mm. joo. Kyllä, kyllä. Öö, mitäs sitten piti sanoa? Sitten, no siis Bobista tässä ollaan jo jonkun verran puhuttu, mutta Mm. siis Mm. öö, todella siis niin kuin sympaattinen hahmo. Ja sitten siis mä tykkäsin siitä justiinsa, kuten sanoit, että se oli suoraksi vedetty, että hän oli tämmöinen metamfetamiini-addikti, joka kierteli maailmaa, etti joko Ja hei, parannusta tai tuli, sitten niin kuin, mä olin jopa siihen, että oikeasti Marvel-leffasta aikamoinen, että mm, hän on käyttänyt Joo, huumeita ja ollut jokin kovan joo, luokan metaamfetamiini-addikti. jep. Mä olin, että jep, oho. sepä. Mm. Kieltämättä, että sekin oli kyllä aika silleen, että suoraan sanotaan. Ja sitten vielä, että niin tarina on äärimmäisen sympaattinen häntä kohtaan. Mm. Ja että niin kuin, Joo. tunnistetaan se, että niin kuin, addiktio on sairaus ja että hän Mm. niin kuin, ajautui sitten tällaiseen epäilyttävään lääketieteelliseen kokeeseen Malesiassa. Mm. Mm. Ja se niin kuin, tosi hienosti jotenkin. Ja kuten ollaan tässä sanottu, niin kuin, loistava huumori ja niin kuin, Mm. koskettava tarina. Ja sitten just se, että niinku selkeästi kuvataan sitä tavallaan yksinäisyyttä, masennusta Mm. ja sitä, miten se muodostaa just sellaisen niin kuin mustan aukon. Että siis Jep. mulle se oli joko terapeutti tai sitten hoitaja, joka joskus sanoi mulle, että tosi monet kuvastaa sitä niin kuin masennusta tai muuta sellaisia sydänsuruja sellaisena Mm. tyhjänä aukkona, ja mä oon itsekin kokenut sen, niin se oli jotenkin tosi loistava, että miten se oli haettu siihen, ja löydetty tollainen kulma, jota kautta niin kuin saadaan luotua tämmöinen niin kuin, Mm. inhimillinen koskettava tarina tämän niin kuin, sarjakuvahahmon ympärille, ja just tavallaan se niin, se just, että se koskettaa enemmän tai vähemmän kuitenkin kaikkia, koska kaikilla on joskus jotain synkkiä tunteita, vaikkei Mm. sairastaiskaan niin kuin, tai vaikkei oiskaan niitä sairauteen asti, koska senkin mulle joskus sanoi joku tosi fiksusti, että niin kuin, nämähän on kaikki niin kuin normaaleja tunteita, mitä me kaikki koetaan, mutta sitten vaan johonkin on laitettu se raja, että tässä vaiheessa se niin kuin, alkaa vaikuttaa liikaa sun elämään, jolloin se luokitellaan Mm. sairaudeksi. Jep. Ja siinä mielessä, niin kuin, ja siis just se, että niin kuin se lääke löytyy sieltä, että sä oot toisissa ihmisissä ja niille jaat sitä tuskaas. Mm. Tosi hienoa ja se, niin kuin, se on mielenkiintoista, että se valitaan kertoa näiden niin kuin, tällaisten
pääasiassa just tappajien ja tällaisten kautta. Mutta mun mielestä sitäkin voidaan nähdä silleen, että koska tavallaan kaikki ihmiset myös kokee itsensä joskus tosi niin kuin, että he eivät ole Mm. tarpeeksi hyviä, he ovat Jep. niin kuin ilkeitä, he eivät tee tarpeeksi ja niin kuin siinä mielessäkin se jotenkin auttaa, kun ne hahmot on sellaisia rikkinäisiä tekemään siitä niin kuin siinä Mm. mielessä samaistuttavaa ja Mm. niihin hahmoihin helppo kiintyä. Niin, Mm. siis tosi niin kuin mahtavaa ja niin kuin, siis Ja mulla se, on että vaan siinä edelleen oli... niin, joo, Mm. Niin, siis se just, että siinä oli niin monenlaisia, että oli toi sitten masennukseen, ahdistukseen, kaksisuuntaiseen, mihin vaan, ja sitten vaikka ei olisi tuollaista diagnosoitavaa just mitään mm, mielenterveyden häiriöä tai tilaa, niin sitten se, että kaikki tietää ne tunteet kuitenkin, ja, miten se, ja sitten se, että kuinka se oli kuvattu just siinä, no se, että puhutaankin jo sit, tyhjiöstä ja voidista, jep, mutta se, että kuinka se oli kuvattu, ja sitten se, että miten ne lapsuuden traumat myös tuotiin siinä, se, että kuinka se istuu siellä huoneessa siinä yhdessä kohtaa, ja mm, leikkii sillä Rubikin kuutiolla, ja siinä huomaa se, että joo, hänellä on se addiktio tälle, mutta ehkä just tällaisia tekijöitä, mitkä on altistanut sille, että esimerkiksi tuollainen koti, mistä nähtiin väläyksiä siinä, että mitä hän on käynyt läpi sit lapsena, jep, että millainen isä on ollut, millainen äiti on ollut. mm, Ja se, että se istuu siinä oikein, se palaa siihen lapsenomaiseen sellaista Rubikin kuutio jep, sille hermostuneena ja tälleen mm, on silleen, että joo, että ei hätä, että se loppuu kohta ja se palaa, sitten tulee sellainen lapsenomainen oikein siinä, näkee, kyllä, kuinka se menee sinne, että tästä se tulee, että täältä se jep. lähtee. Ja Mm. se Niin on se oli semmoinen, jotenkin, koska se ne, meni jotenkin niin tunteisiin mm, mulla siellä elokuvissa. ja koska mä itsekin tiedän, että ne tunteet on joskus just sellaisia, niin kuin, että ne just vie sut, niin kuin, ne Mm. pienentää sua ainakin itselle just, ja tulee sellainen, Mm. että voisiko joku vaan tulla ja niin kuin pitää kiinni. Ja Mm. sitten niin kuin, kun mainitsit nyt sen kohtauksen, niin pomppasi uudestaan mieleen siis se, mitä me kuullaan, että hän yritti siinä sanoa, niin kuin, että Mm. isä, että lopeta, ja sitten niin kuin se äiti sanoo, että niin kuin, se aina vaan pahennat tilannetta. Mm. Niin kuin, Mm-hmm. miten hirveä asia sanoa lapselle. Niinpä. Ja siis se niin kuin justiinsa, miten sekin tavallaan sopii siihen, että nämä ihmiset, nämä hahmot, joita me seurataan tässä, että he eivät koskaan niin kuin ole tarpeeksi, ja miten vaurioittavaa se on niin kuin ollut heidän psyykkeelleen, ja miten se just Mm. johtaa siihen, että kun niin kuin, että miten he ovat kaikki päät, koska heille ei ole mitään muuta tietä annettu kuin just nämä niin kuin tappajien roolit ja tällaiset. Heillä ei ole ollut muita niin kuin, mahdollisuuksia juurikaan. Tietenkin sitten on niin kuin sellaisia, niin kuin Walker, jolla nyt on ehkä ollut mahdollisuuksia, se on vähän monimutkaisempi, että Mm. siinä mielessä ei Mm. ehkä, mutta hänelläkin on kuitenkin se, että, että kaikessa paskuudessaan niin hänkin kuitenkin on halunnut hyvää, ja Mm-hmm. hän vaan niin kuin, hänhän oli huipulla ja sitten laskeutui, ja sitten se tavallaan niin kuin teki hänestä huonomman ihmisen, vaikka pitää kyllä sanoa, että siinä kun mainitaan, että hänen vaimo ja lapsi lähti, niin kyllä mä olin vähän silleen, että good for her, että siinä mulla oli vähän semmoinen, että Joo, mutta sitten pikkusen mulla kuitenkin kävi vähän sääliksi myös joo, Valkkeria siinä, että ne pikkuset, se on no, aika ikävää sitten kuitenkin, että sit, kun joo, muutkin siis saa selville. vähän Niin. silleen tietenkin. En mä niinku halua olla superkylmä hänen suhteen kuitenkaan, että, mutta se Mm. justiinsa se, että niinku teoilla on seuraukset, mutta Mm, se niinku, Mm. ehkä se, mikä mä ennen kaikkea sanon, on just se, että niinku, niitä ei tarvitse kuitenkaan määrittää mitä loppuja, ja me voidaan niinku mennä eteenpäin siitä huolimatta, mm, että vaikka nyt ehkä hän ei voi niinku, avioliittoa enää saa takaisin, mutta se ei tarkoita, etteikö hän voisi auttaa muita ihmisiä, mm, se ei tarkoita, etteikö hän voisi niinku, olla vaikkapa hänen lapsensa elämässä edelleen niinku, mm, yhteishuoltajana tai muuten niinku, mm, hän mm, voi korjata niitä virheitä, ja se on niinku, se, mm. mikä tästä tulee mun mielestä tosi hyvin tästä elokuvasta. Mulla on kaksi pikasta asiaa, mihin mä tartun. Ensinnäkin se, että Lewis Pullman vetää tosi hyvin tämän Sentry-roolin. Ja mä tykkään, niin kuin, sarjakuvissa oli tosi mielenkiintoinen silloin jossain vaiheessa, kun tämä Sentry-hahmo tuli niin kuin mukaan ja sitä alettiin enemmän käyttämään, niin mun mielestä onnistui tosi hyvin tuomaan tämän hahmon tässä, ja siinäkin se Sentry ja Bob on niin kuin hyvin erilaisia, niin tämä onnistui hienosti tuomaan. Ja mä niin kuin tykästyin tosi paljon tähän, ja sitten mulla tuli se miettiä, että vaikka Steven Yeun on kuin hyvä, niin olisi ollut tosi jotenkin, mä tykkäsin tästä niin paljon, että kyllä mä heti sellattiin, että ei välttämättä olisi Steven Yeun tähän rooliin kyllä sopinut sellattiin, niin kuin, että
toivottavasti hän saa jonkun toisen roolin vielä MCUn puolella. Ja sitten se, mitä mun piti jo aikaisemminkin sanoa, niin John Walker, se on koko Niin. leffan tässä John Walker. Hänelle ei anneta mitään nimeä. Hän ei ole US Agent tässä, ja hän mainitaan vain kerran tai pari, että hän on niin kuin, hän oli se huonompi Captain Amerikka Mm. hetken aikaa tai jotain, niin For se on like jotenkin 2 seconds. niin se oli tosi jännä, että kaikilla muille ehkä oli, mutta sellainen, että tässä leffassa paljon käytetään niitä oikeita nimiä tai sellaisia, mitä Kyllä. on, että ei niitä niinku koodinimiä sinänsä. Että ehkä he käyttää sitten, kun heistä tulee tämä New Avengers, niin ehkä he sitten käyttää enemmän koodinimiä, että ei ole se pelkkä se. Toki niin kuin loppukohtauksessa myös, mikä tässä leffassa on Marvel Studiosin lopputekstin jälkeinen kohtaus, Mm. ja se ihan oli oikein laskettukin vielä, kuinka pitkä, että se on se pisin, mikä on. Ja se on niin kuin mielenkiintoinen, semmoinen ihan kohtaus oikein, missä vielä Mm. tuonne pikku loppuläpä, että Alexeilla on uusi hieno puku, hän yrittää uudelleen brändätä, koska ilmeisesti Avengers. Sam Wilson Avengers. haluaa käyttää Avengers-nimeä ja haluaa, että trademarkata sen, niin sitten Alexeilla oli oma hieno idea, tyylikkäät uudet puvut, joita hän vedäsi kaikille pakottaa ja näin. Ja sitten niinku sitä kauttakin sieltä tulee vaan sellainen, että no okei, sit sieltä jotain on tulossa kiertoradalta ja avaruudesta tai jotain, ja niin sitten siellä nähdään se Fantastic Four-raketti ja näin, että saadaan selvästi Avengers Doomsdayhin vähän, että Fantastic Fourikin tulee tänne ja näin. Mutta sitten jotenkin hauska se, että sit siellä niinku sivuvitsinä, joo hei Bob, sä luet siellä kirjaa, tiedän, että sä niinku oot niinku messissä vielä, että älä yritä siinä. Sä sanoit, eipä voi, koska mä en voi olla sentrynä, koska muuten tulee taas void ja näin. Niin se oli niinku hauskasti huumorin kautta tuotiin kuitenkin siellä lopulta tämäkin esiin, että hän on vaan Bob siellä lukemassa kirjaa, että ei Kyllä. valittu tähän Jep. ollenkaan. Sarjakuvissa Jep. on tosi paljon meinaa just sitä, että niin kuin jos siellä on toi Robert Reynolds mukana, niin on just sellainen, että hän voi olla aina siellä Robert Reynoldsina, hän ei uskalla olla sentrynä niin kuin ennen kuin sit, kun se tuodaan joskus aina ihan ultimaatti viime hetkellä, kun Avengersit ottaa oikein paljon kuokkaa, niin sitten on aina se plan B, että no niin sentry, tuus tänne. Niin. Ja sitten se tulee sentrynä paikalle ja hoitelee homman, niin mielenkiintoista, miten tämä tuodaan jatkossa, tätä sentrypuolta esiin. Kyllä, kyllä. Sehän ei ollut se näin jostain, että ilmeisesti Schreier ei itse ohjannut sitä loppukohtausta. Hän oli paikalla kyllä, mutta ilmeisesti olettaisin, että se on Russo-veljesten ohjaamaa, että Mm, kyllä siinä vähän niin kuin se näyttikin jollain tavalla eriltä, kuvakulmat tai joku siinä oli. En osaa ihan itsekään niin kuin artikuloida, mutta veikkaan, että se oli vähän niin kuin justiinsa ennen Infinity Waria, kun oli sellaisia, ja ennen Endgamea, niin kuin esim. Captain Marvelin lopussa oli semmoinen Endgamein tyylillä tehty kohtaus, jossa Captain Marvel ilmestyy muiden Avengerien luokse, ja se oli kyllä ihan mielenkiintoista. Ja sitten kyllä tuli, siis sanon, että se kyllä teki niin kuin jotain, mitä tulee mun hypeen tätä Doomsdayta kohtaan, koska nyt on oikeasti kiintynyt näihin hahmoihin, ja justiinsa tämä niin kuin kahden Avengers-tiimin valtataistelu herättää kyllä mielenkiinnon mussakin. Toki mä nyt vaan toivoisin, että niin kuin Sam Wilsonin tiimi saisi myös niin kuin yhtä paljon ruutuaikaa kuin nämä on saanut. Mutta se jää nähtäväksi. Yksi, mikä mulla tuli mieleen, mikä niinku, mun mielestä Sentrin käännös ja tämä hänen ja Valentiinan suhde, se meni vähän liian nopeasti mun mielestä. Siinä olisi voinut hitusen niin kuin, pitempään olla just sitä heidän niin kuin, välistä kemiaansa ja sitä manipulointia tällaista, joka oli, niin kuin, siis oli kyllä hyvin toteutus silleen tosi herkullista, mutta se aika nopeasti just silleen niin kuin, kääntyi se, tuli sieltä se Sentrin tai alkoi se Voidin semmoinen jumalakompleksi tulla esiin. Se tuli vähän turhan nopeasti, että tietenkin tuossa elokuvassa on vaikea, koska ne on kirjoittanut sen niin semmoiseksi tiiviiksi, että siinä ei ole aikaa millekään niin kuin vaikkapa montaaseille tai aikahypyille tai tollasille. Niin siinä mielessä, niin kuin, mutta ehkä sitä olisi voinut vähän vielä hioa sitä dialogia ja pidentää vähän sitä kohtausta silleen, tai antaa alkuun vähän vinkkejä siitä, että
Bobilla on tällaista puolta, mutta niin, ei tämäkään mikään niin kuin suuri ongelma ollut mulle. Että vähän semmoinen, että olisi voinut vähän hioa sitä. Joo, joo, mä ymmärrän. Niin. Öö, Oliko mitäs teillä muuta? vielä jotain vai aletaanko me antaa loppuarvosanoja? Niin, siis Oota, käydään säkki läpi, onko mun muistiinpanoissa jotain vielä? Mä katsoin kanssa äsken omat muistiinpanoni, niin mulla on täällä 1 000 000 sydäntä, koska Bob, ja sitten mä oon yliviivannut jo kaikki, mitä mä oon kirjoittanut ylös, mistä mä haluan puhua. toi on hyvä Mm. tapa. Mulla ei ole mitään muistiinpanoja tai Mulla on tällaisia. aina pakko olla tämä vihko, koska te kaksi osaatte puhua niin paljon, että mä en meinaa saada välillä sanottua väleihin. Niin sit mä Toi on kirjoitan kyllä ihan tänne aina totta. välissä silleen, että ai niin, toi sanoi tätä, niin mä voin sanoa tätä siihen. Niin sit Joo. aina kun me ollaan käsitelty, niin sit mä vedän vaan viivalla yli täällä. Niin mulla Mhm. on täällä mun oma MPS-vihkoni. Ja sen takia sä oot niin hyvä tässä. Eikö se ookin? Joo. Mhm. Ei mulla tuu... Niin. Yksi hauska asia, mikä mä kirjoitin itselleni ylös, kun Aleksei tulee pelastaa tämän porukan sillä limusiinilla, ja sitten lähtee menemään, ja sitten tulee pahikset perään, niin sieltähän tulee Paki moottoripyörällä. Niin ai että mikä Terminator-leffa kohtaus. Paki tulee moottoripyörän nahkatakki, aurinkolasit päässä, se hyökkää sinne, se nappaa sieltä joltain pahikselta pumppuhaulikon, ja se lataa sen samalla lailla kuin Terminaattorissa, pyöräyttää sen lattialle ja lähtee menemään. Ja sitten mä tykkäsin myös se kohtaus, kun se saa sieltä tulee se ketju, kaveri nappaa ketju, pytäyttää niinku moottoripään sinne, vetää sen siihen käden yritte ja iskee sen maahan, ja se kohta se kiristyy, kohta se lentää se auto, Mm. Se oli niin, tosi, mä tosi rakastin cooli, sitä kohtaus. tosi cooli, ja mä tykkään Winter Soldierista niin paljon hahmoa, niin kuin mä aina sanoin, niin mä tykkään, tämä oli tosi hieno semmoinen Jep. Winter Soldier-kohtaus. Joo, mä vaan katsoin sitä kohtaa siellä silleen, niin kuin, että wow. Mulle tuli mieleen, että mä haluan nostaa siis sen, että mä kun olen tämmöinen pehmo, niin ei vitsi, että mä rakastin sitä, miten paljon siinä lopussa 3. näytöksessä pelastettiin ihmisiä. Että jokainen niistä ryhmän Joo. jäsenistä sai pelastaa, ja että siinä oikeasti, että he tekivät oikeita urotekoja, he olivat oikeasti sankareita. Nimenomaan, Ja eikä silleen niitä semmoisia niinku pahis- tai antisankarihahmoja, vaan Kyllä, niinku just, että saat muutakin kunnon- kuin siis niinku pelkkää sitä pahiksen lyömistä, ja se justiinsa, että koska välillä niin kuin MCUssa on unohdettu se, miten niin kuin mieltä ylentävä ja toivoa antava se on nähdä vaan, kun ihmisiä pelastetaan. Ja niin just siis se on hauska, kun leffa ennen tuli tietenkin Superman-traileri, ja siitä katsoessa on niitä kohtauksia, jos Superman pelastaa ihmisiä, ja mä oon niinku ihan silleen, oh my god. Ja sitten mä näen sitä myös Thunderboltsissa. Se on niin hieno, kun mä niinku mietin, kun sieltä alkaa se pimeys tulla ja tyhjyys, ja ihmisiä alkaa katoilla, ja mä mietin, että mitä nämä voi tehdä ees. Ja sitten ne vaan pelastaa ihmisiä, auttaa ja nostaa niitä järkäleitä ja tällä, ja mä olin niin jotenkin, sitä oli niin kiva vaan katsoa silleen, että kyllä meistä ihmisistä on johonkin kuitenkin. Niin, ja se, miten nämä voittaa sen siellä niin Bobin niin kuin pään sisällä tai siellä Kyllä. voidissa, niin kuin se kohtaus, kun ne on siellä Malesian siellä labrassa, mikä nähtiin aikaisemmin, ja se siellä, ja sitten Bob käy itsensä kimppuun niin sanotusti, niin miten nämä tiiminä yrittää sieltä sitten päästä lopulta. Ja mitä ne tekee, ei ne mene vetä sitä lättyä, kun ne menee just se halaamaan sitä siihen lopulta ja auttamaan sen, että hei, kaikki ihan hyvin, kaikki ihan hyvin. Kyllä. Tyylikkäästi tehty. Jep. Ja Malesiasta mainitsen vielä sen, että elokuvan ensimmäinen kohtaus, niin Florence Pughhan oikeasti hyppäsi sieltä tornista. Hänhän itse teki sen stuntin. Sanoi, että häntä oli inspiroinut tämä Tom Cruise, joka tekee aina omat stuntinsa. Sanoi, että oma pikku Tom Cruisesi kohtaus. Kyllä, ja että siinä mielessä, ainakin jos sen tietää, niin ei mikä tahansa hyppy siis kuitenkaan vaikka. Eikä ihan mikä tahansa pikku torni, että hyvinkin iso torni, josta hän vielä hyppää. Jep. Mutta ehkä se alkaisi olemaan kutakuinkin siinä. Todennäköisesti. Kun arvosanoista puhutaan, niin minä annan erittäin kirkkaan ja kauniin 9, että ne oli noin muutamat asiat, joista mä sanoin, niin vähän vielä alaspäin, että
Ja kun mä en noita puolikkaita ja plussia jaksa alkaa harrastamaan, niin Mm, mm, tasan kaunis 9 ja niin kuin siis aivan huikea kokemus sillä lailla. mm. Tosi mahtavaa katettavaa oli, että No, mites Jenna? Minä annan täysikymppi. nice. Sieltä Jee, se mä tuli. saan antaa mun ensimmäisen kympin tässä. Mä oon pantannut sitä ja mä mietin sitä jossain välissä. Mutta nyt mä saan sen antaa, koska mä oon niin innoissaan tosta leffasta. Se oli niin hyvä, niin hyvä. Mä haluan nähdä sen vaikka heti huomenna uudestaan. En voi, koska mä oon töissä, mutta mä haluan nähdä Niin. sen uudestaan. Se oli niin hyvä. Ai että mä rakastin tätä Kumpi elokuvaa. on, Kymppi. kumpi on tärkeämpi? Thunderbolts uudestaan vai työt? Mm. En tiedä, pomolla saattaisi olla mielipiteitä tähän, mutta... Ota Hei, pomo mukaan. niin. Tai sit sanot vaan, että sä oot Suomen ainoan Marvel-podcastin hosti. Jos on tarve katsoa Marvelia uudestaan ja uudestaan, niin kyllä se menee töiden edelle, eikö sitä vain? Jep. Mm. Mä tykkään siitä, että sä tykkäsit niin paljon, että sä oot oikein kympin linjoilla. Mä menen taas hiukan alaspäin, niin kuin mä sanoin silloin jo aikaisemmin, niin ei Arvasin. ihan, mutta mä menen myös Ossin arvosanasta alaspäin, kyllä, mutta tämä ei ollut huono missään nimessä ja mä tykkäsin ja tämä jätti kaksipuoliset semmoiset fiilikset, että ei ihan ollut varma, että mikä tämä tulee olemaan, mutta sitten kun sitä sai mietiskellä siinä ja ne hyvät asiat, huonot asiat, niin kyllä mä tälle kahdeksikon kuitenkin annan, että niin kyllä mä tästä tykkäsin kuitenkin todella paljon ja tämä on just semmoinen leffa, että mä uskon, että saattaa olla niin kuin parempi vielä uudestaan katsottuna. Että niin kuin Kyllä. saattaa olla, kiinnittää eri tavalla huomioon eri asioihin ja näin, niin voi myös nousta sellatti enemmän niin kuin mieleiseksi elokuvaksi. Jep. Jenna oli oikeassa, sanoi heti siinä tekstiä aikana, sanoin. että varmaan, että niin kuin Jenna, minä, Nikke on se Mä arvasin, arvosanat. mä en tiedä. Kyllä. Siis mä sanoin heti sen leffan jälkeen. Mä olin ihan silleen, että mä Jep. tykkäsin eniten sit Ossi sit Nikke. Joo. Mutta hei, mä myös sanon siitä, että musta tuntuu, että aina sanotaan, että mä tykkään aina liikaa kaikista Marvelista. Mä annan aina sinne niinku parhaat arvosanat. Hei, joskus myös näinkin päin, että niinku, Niinpä. se on mahdollista. Tähän mennessä mä oon tainnut antaa aina huonoimmat. Nyt Niin. paha sanoa. Joku hei voi kommentoida senkin, Niin. koska joku Niin on just varmasti tietää. sen verran muistaa ulkoa tai Jep. katselee sitten uudestaan tai jotain. Mutta Joo. tämä oli varmaan meidän Thunderbolts-jakso tällä kertaa. Ja tuttuun tapaan, hei, jos katsotte YouTubesta, niin pistäkää peukkuu, jos piditte tästä, pistäkää kanavat tilaukseen, muistutukset sieltä kellosta päälle näyttää aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja laittakaa kommenttia YouTubeen, voi laittaa kommenttia sinne Spotifyn puolellekin, jos kuuntelet sieltä, tai sitten voit tulla laittamaan meidän Marvel Podcast Suomen Instagramiin, Facebook-sivustolle, Facebook-ryhmä Marvel Hullut, sinne voi tulla laittamaan, meidän Discord-kanavalle voi tulla juttelemaan tästä leffasta tai mistä tahansa Marvel-aiheisesta. Meillä on TikTok, sinnekin voi tietty tulla kommentoimaan, vaikka siellä nyt ei välttämättä tästä leffasta löydy juttua, niin sinnekin voi tulla katsomaan, mitä kaikkea sinne aina tulee. Muistutus, jos on herkät korvat tai haluat juoda tyylikkästä MPS-lokolla varustetusta mukista, esimerkiksi kahvia, teetä tai muuta virvoitusjuomaa, niin käyhän tilaamassa. Kaiken näköistä MPS-tuotetta löytyy. Siellä on lähemmäs 200 eri tuotetta, mistä voi valita. Löytyy lippikset, pipot, mukit, housut, vauvavaatteet, lastenvaatteet, kassit, jne. Voit näyttää, että tämmöinen tyylikäs podcasti on. Ja sen lisäksi siitä sitten saattaa euro 2 meillekin joskus tulla, kun ihmiset tällaisia tuotteita ostaa. Ossi Kuvakarju löytyy YouTubesta, podcastista, blogista, jossa Ossi käsittelee aika usein myös Marvelia, joten kannattaa käydä katsomassa esimerkiksi Daredevil-jaksokohtaiset arvostelut sieltä. Meikäläinen Leffahullu-kanava, sieltäkin joskus löytyy Marvel-aiheesta juttua.
ei niin paljon kuin tämän podcastin aloitimme, mutta aina aika aloin jotain kuitenkin siihenkin viittaavaa löytyy. Ja tietenkin leffamedia.fi-sivustolta, josta sitten voi käydä katsomassa kaiken näköisten muiden blokkaajien, podcastajien, tubettajien Marvel-aiheesta sisältöä. Oliko jotain, mitä unohdin? Siinä taisi olla Eipä kaikki. varmaan. Kiitos kaikesta hyvästä. Kiitos. Kiitos oikein paljon. Joo, ei varmaan ollut mitään sen kummempaa. Ei. Ja hei, me tehdään semmoinen hassu juttu, että pistetään pois, ei me jutella enempää täällä mitään Oikeasti. loppujuttuja. Ja oikeasti tehdään tämmöinen hauska juttu. Hauska ikku. Niin, No niin. moi. Moi. Moi.